lämpimästi tervetuloa tähän viimeiseen jaksoon opetussarjasta Syviä asioita Jumalasta. Tällä kertaa meidän on tarkoitus tarkastella, että mitä käytännön merkitystä sillä on meidän, voi sanoa, että arkielämän kannalta, että Jumalalla on kolme persoonaa, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Mä aloitan tämän opetuksen esittämällä sinulle kysymyksen. Ja tämä kysymys kuuluu tällä tavalla, että jos sinä haluaisit oppia tuntemaan Jumalan syvemmin, niin mitä se tarkoittaisi sinulle? Jos haluaisit oppia tuntemaan Jumalan syvemmin, niin mitä se tarkoittaisi sinulle? Tulisiko sinulle mieleen, että sinun pitäisi nimenomaan oppia tuntemaan Jumala kolmena persoonana? Kaikki varmasti muistavat Nicky Crutzin, New Yorkilaisen jengijohtajan, tai ex-jengijohtaja voi sanoa nyt, ja hänen kirjaansa Juokse poika, juokse, jossa värikkäiden vaiheiden jälkeen Nicky Crutz kertoo, kuinka hän kohtasi Jeesuksen rakkauden ja tuli tämän rakkauden voimasta uskoon. Harva kuitenkaan tietää, että Nicky Crutz on kirjoittanut kirjan myös Jumalan kolminaisuudesta. Nicky Crutz kertoo näistä ajoista tällä tavalla. Lainaus. Tulin Jeesuksen luokse, koska tiesin, että hän rakastaa minua. Silti en tiennyt juuri mitään Jumalasta. Ja tämä on varmasti meidän monen kokemus siitä uskon alkutaipaleesta. Nicky Crutz edelleen kertoo, että hän ei ymmärtänyt Jumalan kolminaisuutta, mutta hän uskoi sen olevan totta ensiksi, koska hän luotti niihin, jotka opettivat hänelle tästä asiasta. Mutta myöhemmin hän uskoi sen todeksi, koska hän pystyi itse lukemaan sen Raamatusta. Hän kertoo, lainaus, olen tullut näkemään Jumalan, tuntemaan hänet, olemaan suhteessa häneen kolmiyhteisenä Jumalana, Jumalana isänä, vapahtajana ja pyhänä henkenä. Vuosien varrella Jumala on antanut minun nähdä itsensä kolmiyhteisenä. Se, että voin olla suhteessa Jumalaan tällä tavalla, on kristillisen kasvuni tärkein yksittäinen tosiasia. Nicky Crutz puhuu siis suhteesta ja tämän suhteen kautta tapahtuvasta hengellisestä kasvusta. Lähdetään nyt tutkimaan Raamatusta, mitä muuta käytännön merkitystä Jumalan kolminaisuuden ymmärtämisellä on. Uskon, että johdannossa lainaamani Nicky Crutzin kokemus on myös monelle muulle tuttu. Harva ymmärtää Jumalasta kovinkaan paljon, kun tulee ne alkuvaiheessa uskoon, varsinkaan Jumalan kolminaisuudesta. Ja kun mä itse tulin aikoinaan uskoon, tai olin siinä uskon kynnyksellä, niin mä en tajunnut mitään Jumalan kolminaisuudesta. Ja eräs kristitty sitten kertoi mulle vesi-jää-höyry-analogian. Mutta silti se kolminaisuus jäi täysin käsittämättömäksi. Ja kun puhuttiin esimerkiksi pyhästä hengestä, niin mä en osannut edes kysyä kysymystä oikein, että kuka on pyhä henki, vaan mä kysyin, että mikä on pyhä henki. Mutta pikkuhiljaa vuosien varrella on asiat selventyneet ja syventyneet. Ja se, että on suhde isän ja pojan ja pyhän hengen kanssa, on aivan tavattoman keskeistä jokapäiväisessä elämässäni. Eli tämä tosiaan tämä ensimmäinen, mitä Nicky Crutzkin sanoi, että tässä on kysymys suhteesta ja tämän suhteen lujittumisesta, kun puhutaan siis Jumalan kolminaisuudesta. Ja tämä tietenkin, kun puhutaan suhteesta, suhteen lujittumisesta, niin puhutaan samalla Jumalan syvemmästä tuntemisesta. Mitä syvemmin ymmärrämme Jumalan kolminaisuutta, sitä läheisemmäksi suhteemme Jumalan kanssa tulee. Ja se, että minkälainen suhde meillä on Jumalan kanssa tai mitä me ajatellaan Jumalasta, se on ihan tavattoman tärkeää, koska se vaikuttaa oikeastaan kaikkeen, mitä me teemme. Se vaikuttaa siihen, miten me ajattelemme. Se vaikuttaa siihen, miten me suuntaamme elämämme, missä meidän toivomme on. Se on ihan tavattoman keskeistä. Ja Raamatun opetushan tässä on tietenkin aivan välttämätöntä. Ihmisen käsitys Jumalasta jää aina hyvin pinnalliseksi, ellei ihminen uppoudu Jumalan sanaan, koska Jumala on antanut nimenomaan sanansa meille sitä varten, että tämän sanan kautta Jumala puhuu meille ja auttaa meitä
että me opitaan tuntemaan hänet syvemmin. Ja sanan kautta tulee Pyhä Henki vahvistamaan sitä, mitä sanassa on sanottu, ja muuttaa sen eläväksi, sen sanan. Jumalan sanan keskiössä on Jumala, jolla on kolme persoonaa, Isä, Poika, Pyhä Henki. Katsotaan Raamatusta nyt joitakin kohtia ja mietitään, mitä merkitystä näillä kohdilla on meidän käytännön elämän kannalta. Ja lähdetään liikkeelle ihan sieltä Raamatun alkulehdiltä, ensimmäistä Mooseksen kirjasta, ensimmäistä luvusta, jakeesta 26, jossa Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme kaltaiseksemme. Jumala on Elohim hebreaksi, joka on monikko, mutta sitten tässä on verbinä yksikkö, sanoi. Jumala, monikko, sanoi. Sitten on seuraavaksi lukee tehkäämme, joka on monikko. Kenen kanssa Jumala puhui tässä, kun hän käyttää monikkoa, tehkäämme? Hän ei puhu enkelien kanssa, koska enkelit eivät osallistuneet ihmisen luomiseen. Eikä ihmistä ole myöskään tehty enkelien kuvan kaltaiseksi. Tässä aivan Raamatun alkulehdillä on yksi esimerkki siitä, kuinka Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki kommunikoi keskenään. Tämä sama Jumalan eri persoonien välinen keskusteleva yhteys näkyy tietenkin lukuisissa Raamatun kohdissa. Esimerkiksi Johannes 17 jakeessa 5. Poika puhuu Isälle tällä tavalla. Ja nyt, Isä, kirkasta sinä minut luonasi sillä kirkkaudella, joka minulla oli sinun rinnallasi ennen kuin maailma oli olemassa. Tosi kaunis kohta Johanneksen evankeliumista. Tai aikaisemmin Johannes 10, 17, 18 Jeesus sanoo tällä tavalla. Isä rakastaa minua, koska minä annan henkeni, ottaakseni sen takaisin. Kukaan ei sitä minulta ota, vaan minä annan sen itse. Minulla on valta antaa se ja minulla on valta ottaa se takaisin. Tämän käskyn minä olen saanut Isältäni. Eli tämä kertoo meille, että Isä oli jossain vaiheessa sanonut pojalle, mene pelastamaan maailma, anna henkesi maailman puolesta. Ja poika oli vastannut Isälle, minä menen, Isä. Ja tässä Jeesus kertoo siitä. Tämän käskyn minä olen saanut Isältäni. Ymmärrys siitä, että Jumalan kolme persoonaa kommunikoi keskenään, on tosi tärkeä meille. Me viime opetus lopetettiin toteamalla, että jos Jumalalla olisi vain yksi persoona, niin alussa, ennen kuin mitään muuta oli olemassa, Jumala ei olisi voinut kommunikoida kenenkään kanssa. Eli olisi ollut tavallaan niin kuin mykkä Jumala ennen kuin hän oli luonut mitään, mutta on siis välttämätöntä, että Jumalalla ei ole vain yhtä persoonaa. Mutta niin kuin Raamatusta me voidaan niin kuin todeta tosiaan, että Jumalalla on kolme persoonaa ja ymmärtää, että ikuisuudesta lähtien Isä on keskustellut pojan kanssa, Poika on keskustellut Isän kanssa, Pyhä Henki on keskustellut Isän ja Pojan kanssa. Mikä tästä olisi sovellus meidän jokapäiväiseen elämään? Varmaan ainakin yksi sovellus on se, että me ymmärretään, että Jumala ei ole mykkä Jumala. Joku saattaa ajatella Jumalasta, että Jumala on kuin patsas, joka tuskin puhuu mitään. Mutta todellisuudessa Jumala ei ole mykkä Jumala. Ja kun ymmärrämme tämän, niin on ensinnäkin tosi kaunista ajatella, että Isä, Poika ja Pyhä Henki keskustelevat keskenään. Heillä kullakin on omat ajatuksensa ja he kommunikoivat keskenään, vaihtavat niin kuin näitä ajatuksia. Ja se on jotenkin tosi kaunista ja ainakin se saa mut iloitsemaan niin kuin Jumalasta entistä syvemmin, että ymmärtää tämän Jumalan keskinäisen kommunikoinnin. Ja on myös edelleen luonnollista odottaa, että Jumala haluaa kommunikoida myös meidän ihmisten kanssa. Jumalan äänen kuulemisesta on tällä kanavalla oma opetuksensa ja mä laitan sen opetuksen linkin tähän alle, jos haluat sitä käydä kuuntelemassa. No katsotaan seuraava kohta Raamatusta, mitä se opettaisi meille. Ollaan taas siellä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 2 ja jakeessa 18. Herra Jumala sanoi, ihmisen ei ole hyvä olla yksinään. Minä teen hänelle avun, joka on hänelle sopiva.
Ehkä tähän liittyy kertomukseen siitä, kuinka Aadamille luotiin Eeva. Mikä olisi sovellus meidän jokapäiväiseen elämään? Kun me ymmärretään, että Jumala ei ole koskaan ollut yksinään, hän ei ole koskaan ollut yksinäinen, niin mä uskon, että se on Jumalan tahto, ja tiedän, että se on myös Jumalan tahto meitä kohtaan. Ja kun hän sanoi, että ihmisen ei ole hyvä olla yksinään. Eli jos joku esimerkiksi kaipaa puolisoa, niin Jumala ymmärtää hyvin tämän tarpeen. Ja tämä on myös Jumalalle tärkeä asia, koska hän tietää, että ihmisen ei ole hyvä olla yksinään. Jos puolisoa ei löydy, niin on tärkeää olla yhteydessä siskoihin ja veljiin, koska meidät on luotu yhteyteen. Mutta tämä yhteys on tietysti paljon laajempi, että se on se, jos ajatellaan niin koko Jumalan valtakuntaa, niin Jumalan valtakunnan ydin on persoonien väliset ikuiset suhteet. Jumalan valtakunnan ydin on persoonien väliset ikuiset suhteet. Meidän suhde Jumalaan, Isään, Poikaan, Pyhään Henkeen, meidän suhde toisiin Jumalan lapsiin, veljiin, siskoihin, meidän suhde sitten tulevaisuudessa nähdään, ja sitten että siinä tulevassa maailmassa niin me nähdään se enkelitkin, että sekin tulee olemaan se todellinen persoonien välistä suhdetta, joka kuuluu Jumalan valtakuntaan. On muuten mielenkiintoista sitten joskus keskustella oman niin kuin suojelusenkelin kanssa ja kuulla, että mistä kaikesta hänkin on niin kuin sellaisen matkan varrella pelastanut meidät, että me ei ymmärretäisi, miten paljon niin kuin enkelikuntakin on meitä auttanut Jumalan käskystä. Tulee olemaan mielenkiintoisia aikoja edessä. No katsotaan sitten seuraava kohta tästä Raamatusta, mitä Raamattu opettaa meille. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä luvussa 4 ja kesä 16 Johannes kirjoittaa, Jumala on rakkaus. Jos Jumalalla olisi vain yksi persona, kuinka hän voisi olla rakkaus? Ketä Jumala olisi rakastanut ennen kuin hän oli luonut mitään? Mutta koska Jumalalla on kolme persoonaa, on selvää, että Jumalan persoonien välillä oli syvä rakkaus ennen kuin mitään oli olemassa. Dallas Willard on sanonut kolminaisuudesta tämmöisen määritelmän. Lainaus. Jumala, joka on olemukseltaan yksi, on kolmen persoonan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen, muodostama äärettömän rakkauden, viisauden ja voiman yhteisö, joka on kaikkialla läsnä oleva ja ikuinen. Lainaus päättyy. Eli tämmöiseen yhteisöön meidät kutsutaan, ja se on niin kuin välttämätöntä ymmärtää, että me ymmärtäisiin, mitä tarkoittaa ylipäätään, että Jumala on rakkaus, että Jumalalla on kolme persoonaa, jotka ovat ikuisuudesta lähtien rakastaneet toisiaan ja jotka muodostavat rakkauden yhteisön. Ja tämä Jumalan rakkaus, niin se on semmoinen, mikä vuotaa sitten sieltä Jumalasta kaikkialle alaspäin, ja sen takia se on niin valtavan niin kuin hieno asia. Ja tästähän Jeesus puhuu tosi paljon. Johannes 13:34-35 Jeesus sanoo tällä tavalla, uuden käskyn minä annan teille, rakastakaa toisianne. Niin kuin minä olen rakastanut teitä, rakastakaa tekin toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, että teillä on keskinäinen rakkaus. Eikä on tärkeää niin kuin ymmärtää tämä suuri kuva tästä rakkauden yhteisöstä. Edelleen Johannes 15, jakeesta 10, jakeeseen 7 Jeesus jatkaa. Jos pidätte minun käskyni, te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysyn hänen rakkaudessaan. Olen puhunut teille näistä asioista, jotta minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tämä on minun käskyni. Rakastakaa toisianne niin kuin minä olen rakastanut teitä. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystäviensä puolesta. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. En sano teitä enää palvelijoiksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Minä kutsun teitä ystäviksi, sillä olen ilmoittanut teille kaiken, mitä olen kuullut isältäni. Ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät sitä varten, että menisitte
ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi ja että isä antaisi teille, mitä sitten anottekin minun nimessäni. Sen käskyn minä annan teille, että rakastatte toisianne. Eli tässä tulee myös tosi kaunis, että tämä isän ja pojan välinen niin kuin yhteys ja kuinka sen pohjalta niin kuin Jeesus opettaa meitä rakastamaan toisiamme. Ja sen hänen itsensä uhraavan rakkauden pohjalta hän opettaa meitä rakastamaan toisiamme hänen esimerkkinsä pohjalta. Sitten voidaan kysyä, kun tämä on tätä rakkauden yhteisöä, ikuisesti olemassa oleva isän, pojan, pyhän hengen rakkauden yhteisö, että kuinka paljon isä rakastaa meitä verrattuna esimerkiksi poikaan. Ja siihenkin Raamattu antaa vastauksen. Ja tämä löytyy Johannes 17:22-23 jakeesta. Mä luen nämä Jeesuksen sanat. Sen kirkkauden, jonka sinä olet antanut minulle, minä olen antanut heille, jotta he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä, minä heissä ja sinä minussa, jotta he olisivat täydellisesti yhtä ja maailma tietäisi, että sinä olet lähettänyt minut ja rakastanut heitä niin kuin sinä olet rakastanut minua. Niin kuin sinä olet rakastanut minua. Eli jos kysytään kuinka paljon isä rakastaa meitä, niin kuin sinä olet rakastanut minua, yhtä paljon kuin Jeesusta, poikaa. Tämä tämmöinen niin kuin näin valtava rakkaus, niin tämä on niin kuin häkellyttävää. Tekee mielen tosi nöyräksi Jumalan suuruuden ja rakkauden edessä. Ja kun näitä tekstejä, mitä nyt luettiin, ajattelee, niin tämä pitäisi niin kuin johtaa siihen, että miten me elämme toisten kristittyjen kanssa, miten me eletään toisten Jumalan lasten kanssa. Evankeliumissa on pohjimmiltaan kysymys todellakin siitä, että Jumala meidät kutsuu meidät tähän rakkauden yhteisöön, olemaan osa siitä ja sen kautta oppimaan rakastamaan toisia yhteisön jäseniä. Ja tähän vaatii oppimista, niin kuin me kaikki tiedetään, ja sen takia meidän asema on niin kuin olla Jeesuksen opetuslapsina, Jeesuksen oppilaina, että me opitaan rakastamaan samalla tavalla kuin hän on rakastanut meitä. Tämä on tämmöinen rakkauden yhteisö ja se, että ihmisten välit ovat kunnossa keskenään. Tämä on Jumalan prioriteeteissa hirmu korkealla. Voitaisiin vaikka lukea tuosta Matteuksen evankeliumista 5. luvusta. Jeesuksen opetusta tästä jakeet 23-24. Jos siis tuot lahjasi alttarille ja siinä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen, käy ensin sopimassa veljesi kanssa ja mene sitten uhraamaan lahjasi. Ehkä tämmöinen niin kuin uskonnollinen käyttäytyminen, niin kuin se ei korvaa semmoista, että ihmisten välit on rikki, vaan meidän pitäisi ensisijaisesti tavoitella sitä, että me pyritään tekemään kaikkemme, että meidän välit toisten ihmisten kanssa tulisi kuntoon. Ainahan se ei ole mahdollista eikä meistä riippuvaista, mutta toi, se on tosi tärkeää Jumalan näkökulmasta. Ja tämä kaikki lähtee liikkeelle siitä, että Jumala on rakkauden yhteisö ja hän kutsuu meitä siihen yhteisöön mukaan. Tästä samasta asiasta Jeesus sanoo siellä jo vähän aikaisemmin, Matteus 5:9, autuaita ovat rauhan tekijät, sillä heitä kutsutaan Jumalan lapsiksi. Eikä sellainen ihminen, joka näkee tämän yhteyden merkityksen, on oppinut Jumalasta jotain tosi, tosi syvällistä ja pyrkii tekemään rauhaa myös toisten ihmisten välillä. Erityisesti se, että hänellä itsellään ei ole mitään riitoja kenenkään kanssa, jotka katkaisivat tämän yhteyden. Eli me ymmärrä Jumalan kolminaisuutta, niin me missataan aivan perustavaa laatua oleva asia evankeliumin ytimestä ja siitä, mitä Jumala on tarkoittanut, että miten meidän tulisi suunnata elämämme Jumalan lapsina suhteessa Jumalaan ja suhteessa toisiin Jumalan lapsiin. Toisin sanoen, jos ymmärrämme Jumalan kolminaisuuden, tulisi se vaikuttaa siihen, miten haluamme olla yhteydessä toisiin kristittyihin, toisiin veljiin, siskoihin.
tänä individualistisena aikakautena, missä me eletään, niin tämä on monelle vaikea asia, koska se maailman malli on ihan toisenlainen. Mutta jokainen Jumalan lapsi on kutsuttu osaksi rakkauden yhteisöä. Ja se on tärkeä asia, tosi tärkeä asia. Olen myös huomannut semmoisen, että monet suuntaukset tai monet henkilöt, jotka eivät ymmärrä tai hyväksy Jumalan kolminaisuutta, ovat usein vihaisia. Ja heidän elämänsä perustus ei ole rakkaus. Kun ihmisellä on väärä kuva Jumalasta, toisin sanoen jonkinlainen epäjumala, niin se muuttaa ihmistä tämän epäjumalan kaltaisuuteen. No katsotaan sitten Raamatusta seuraava kohdat. Mä luen tuosta Jesaja 42.8 ja Jesaja 48.11 jakeet peräkanaa. Minä Herra, se on minun nimeni. Minä en anna kunniaani toiselle, enkä ylistystäni veistetyille kuville. Ja sitten tämä Jesaja 48.11. Itseni tähden minä sen teen. Sillä kuinka onkaan nimeäni häväisty, kunniaani en toiselle anna. Eli Jumala ei anna kunniaansa toiselle, ja se on aivan oikein. Jumalalle kuuluu kunnia. Mutta tähän liittyy paljon enemmän vielä tähän Jumalan kunniaan. Ja mä luen tuosta Johannes 8, jakeet 48, 55 nyt ensiksi, mikä liittyy tähän asiaan. Niin juutalaiset vastasivat Jeesukselle, emmekö ole oikeassa, kun sanomme, että sinä olet samarialainen, ja että sinussa on riivaaja. Jeesus vastasi, ei minussa ole riivaajaa, vaan minä kunnioitan isääni, mutta te häpäisette minua. En minä etsi omaa kunniaani. On yksi, joka etsii ja tuomitsee. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jos joku pitää minun sanani, hän ei ikinä näe kuolemaa. Juutalaiset sanoivat hänelle, nyt ymmärrämme, että sinussa on riivaaja. Abraham on kuollut, samoin profeetat ja sinä sanat, jos joku pitää minun sanani, hän ei ikinä maista kuolemaa. Et kai sinä ole suurempi kuin isämme Abraham, joka on kuollut. Myös profeetat ovat kuolleet. Keneksi sinä itsesi teet? Jeesus vastasi, jos minä ottaisin itselleni kunnian, minun kunniani ei olisi minkään arvoista. Minun isäni antaa minulle kunnian. Hän on se, josta te sanotte. Hän on meidän Jumalamme. Kuitenkaan te ette tunne häntä, mutta minä tunnen hänet. Jos sanoisin, etten tunne häntä, olisin valehtelijani, kuten tekin, mutta minä tunnen hänet ja pidän hänen sanansa. Eli tässä Jeesus sanookin, että hän ei etsi omaa kunniaansa, mutta isä etsii pojan kunniaa. Ja kesä 54, minun isäni antaa minulle kunnian. Sitten luetaan Johannes 16, 13, 14. Mutta kun totuuden henki tulee, hän johdattaa teidät kaikkeen totuuteen. Hän ei puhu omia ajatuksiaan, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu, ja hän ilmoittaa teille, mitä on tuleva. Hän kirkastaa minut, sillä hän ottaa minun omastani ja ilmoittaa teille. Eli totuuden henki, pyhä henki, kirkastaa Jeesusta. Sitten vielä Johannes 14, 13. Jeesus sanoo, ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, jotta isä kirkastettaisiin pojassa. Eli mitä voimme päätellä näistä jakeista, mitkä luimme tässä edellä? Tästä voi päätellä sen, että Jumalan eri persoonat etsivät toistensa kunniaa. Isä etsii pojan kunniaa, pyhä henki kirkastaa Jeesusta, osoittaa Jeesusta koko ajan. Poika etsii isän kunniaa, jotta isä kirkastettaisiin pojassa, eli jotta pojan kautta kaikki näkisivät, kuinka hyvä ja ihmeellinen isä on. Eli sitähän se tarkoittaa, jotta isä kirkastettaisiin pojassa. Eli tämä on tosi kaunis taas kuvaus siitä, kuinka tosiaan tämä Jumalan kolme eri persoonaa, niin ne osoittaa aina toisiaan. Eli poika osoittaa isää, katsokaa isää, kuinka hyvä isä on ja kuinka ihmeellinen isä on. Ja isä osoittaa poikaa, katsokaa, tässä on minun rakas poika, niin kuulkaa häntä. Pyhä henki osoittaa poikaa ja isää. Tämä on jotain tosi, tosi kaunista.
Katsotaan lopuksi vielä pelastussuunnitelmaa, Jumalan pelastussuunnitelmaa, jossa kaikki Jumalan persoonat ovat osallisina tässä pelastussuunnitelmassa. Ja aloitetaan lukemalla Luukas 3, jakeet 21-22. Kun kaikkea kansaa kastettiin, ja myös Jeesus oli saanut kasteen, tapahtui hänen rukoillessaan, että taivas aukeni, ja Pyhä Henki laskeutui hänen päälleen ruumiillisessa muodossa kuin kyyhkynen, ja taivaasta kuului ääni: sinä olet minun rakas poikani, sinuun minä olen mieltynyt. Kaunis kohta tämä, tässä on kauniisti esillä isä, poika, Pyhä Henki, ja poika on isän rakas poika. Tämän jälkeen se jatkuu, tämä Luukkaan kerronta, luussa 4 ja kesä 1. Täynnä Pyhää Henkeä Jeesus palasi Jordanilta. Henki kuljetti häntä autiolla seudulla. Eli evankeliumin ytimessä on kolmiyhteinen Jumala, ehkä isä lähetti poikansa, joka tuli todelliseksi ihmiseksi. Pyhä Henki tuli Jeesukselle voimaksi. Pyhä Henkeä ei voinut lisätä Jeesuksen jumaluuteen mitään, mutta koska Jeesus tuli todelliseksi ihmiseksi, Pyhä Henki oli välttämätön hänen palvelutyönsä kannalta. Ja tämä on tietysti esimerkillistä myös meille. No, poika kuolee ihmiskunnan syntien puolesta. Paavalin kirje korintolaisille, toinen korintolaiskirja, luku 5 ja 19, Paavali kirjoittaa: sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Mutta tässä ei ole vielä kaikki. Luetaan Pietarin puhe helluntaipäivänä. Apostolin teot 2, jakeesta 22, jakeeseen 33 ja jakeet 38-39. Israelin miehet, kuulkaa nämä sanat. Jeesus Nasaretilainen oli mies, josta Jumala todisti teille voimateoilla, ihmeillä ja merkeillä, joita Jumala teki hänen kauttaan teidän keskuudessanne, niin kuin itse tiedätte. Hänet Jumala antoi teidän käsiinne edeltäpäin tekemänsä päätöksen ja ennalta tietämisensä mukaisesti, ja hänet te laista tietämättömien miesten kätten kautta naulitsitte ristiin ja tapoitte. Mutta Jumala herätti hänet ja päästi hänet kuolemaan tuskista. Ei hän ollut edes mahdollista, että kuolema olisi voinut pitää häntä vallassaan. Tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt, minkä todistajia me kaikki olemme. Koska hänet siis on korotettu Jumalan oikealle puolelle, ja hän on saanut isältä lupauksen Pyhästä Hengestä, hän on vuodattanut sen, minkä te nyt näette ja kuulette. Sitten jäi 38-39. Pietari vastasi, tämä siis liittyy siihen, kun Israelin miehet, juutalaiset kysyivät, että mitä meidän pitää tehdä, että me tultaisiin niin kuin oikeaan suhteeseen Jumalan kanssa. Pietari vastaa tähän tällä tavalla: kääntykää ja ottakoon teistä kukin kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan, sillä teille tämä lupaus kuuluu ja teidän lapsillenne ja kaikille, jotka ovat kaukana, keitä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Kun ajatellaan tätä Jumalan pelastussuunnitelmaa ja pelastustyötä, niin mehän saadaan anteeksi synnit Jeesuksen ristintyön tähden. Mutta tässä ei ole vielä kaikki. On vielä Pyhän Hengen lahja. Pietari sanoo: ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahja. Eikä Jumala tuli todelliseksi ihmiseksi pojassaan. Isä lähetti pojan tänne maan päälle pelastaa meidät ihmiset. Poika antoi meille mallin, miten elää elämää sillä tavalla, niin kuin Jumala on tarkoittanut, minkälaiseen elämään meidät on suunniteltu. Poika antoi sitä mallia, opetti sitä elämän mallia meille täällä kulkiessaan. Ja sitten poika sovitti meidän synnit ristillä. Poika astuu taivaaseen ja lähettää Pyhän Hengen meille toiseksi puolustajaksi, voimaksi, auttajaksi. Ja Jeesuksen veri hän käsittelee meidän syntiongelmaa ja meidän syyllisyysongelmaa, mutta ilman Pyhää Henkeä me jäädään ennallemme. Eli se Pyhä Henki on siis välttämättä, muutenhan ei meissä tapahdu mitään muutosta meidän sisimmässä. Mutta tämän Pyhän Hengen kautta muodostuu myös elävä suhde Jumalan kanssa. Ja tällä tavalla Jumala
saavuttaa päämääränsä, joka on persoonien välinen yhteys, joka jatkuu iänkaikkisesti. Ehkä ihan tämmöisenä loppuyhteenvetona tästä kaikesta, mitä nyt ollaan käyty läpi tällä kerralla. Tämä Jumalan kolminaisuus on aivan keskiössä meidän jokapäiväisessä kristillisessä elämässä. Ja ilman tätä Jumalan kolminaisuutta, ilman suhdetta poikaan, isään, pyhään henkeen, niin ihminen oikeastaan menettää kaiken. Johannes kirjoittaa 1 Johannes 2, 23. Ei kenelläkään, joka kieltää pojan, ole myöskään isää. Ilman poikaa ihminen ei voi päästä Jumalan yhteyteen. Ilman poikaa ihminen ei saa pyhää henkeä. Ilman pyhää henkeä ihminen ei pysty elämään joka päivä sitä kristityn elämää Jeesuksen opetuslapsena. Ilman pyhää henkeä ihminen ei muutu sisimmältään. Ihmisessä ei siis kasva hengen hedelmä. Eli Jumalan kolminaisuus on aivan keskiössä koko, että sitä ei voi niin kuin laittaa vähätellä tai ajatella, että tämä on vain joku toissijainen niin kuin asia, tämä Jumalan kolminaisuus. Toivottavasti tämä on tullut tästä videosta selväksi niin kuin kaikille. Ja tähän Jumalan kolminaisuuteen liittyy myös tasapainoinen kristillisyys, joka ei ylikorosta jotain Jumalan persoonaa niin, että muut persoonat jäävät taka-alalle. Esimerkiksi tasapainoinen kristillisyys ei ylikorosta pyhää henkeä, vaan pyhä henkeään osoittaa koko ajan Jeesukseen. Ja kun puhutaan Jeesuksesta, Jeesus osoittaa isää. Eikä kun pyhä henki toimii, niin se näkyy siinä, että ihmiset rakastuvat entistä enemmän Jeesukseen. Ja tämän Jeesuksen rakkauden kautta ihmiset rakastuvat entistä enemmän isää. Me ei voida suoraan hypätä niin kuin isää, vaan ainoa tie isän luokse menee Jeesuksen kautta. Toivottavasti tämä oli hyödyllinen tämä opetus ja mielellään otan kommentteja tästä tuohon ala kommenttikenttään. Ja aivan lopuksi haluan siunata sinut näillä sanoilla, jotka on ensimmäistä korintolaiskirjeestä luku 13 ja 14. Herran Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon kaikkien teidän kanssanne. Aamen.